No niin, tässä on muuttuva labyrintti, ja jos mä haluan pelata sellaista, niin siinä on muutama juttu, mitä on hyvä ottaa huomioon. Tässä on ensinnäkin koholla tehdyt tällaiset liimalla merkatut reitit, eli palaan pitää laittaa se palan kuvio, koska muuten mä en tiedä, missä siellä voi liikkua. Sitten jos mä haluan etsiä täältä mun aarteen, kissan mieliksi on nyt rotta, niin sit mä joudun kokeilemaan näitä tällaisia palasia täältä, ja sitten sen toisen pelikaverin on tosi helppo nähdä, mitä mä tavoittelen. Ja sitten nämä liikkuu ihan tosi helposti, niin sitten jossain vaiheessa huomaa, että ne onkin vähän turhan vinossa siellä. Nyt jos mulla on tässä tällainen pala, mä laitan tän nyt tänne, niin sit mä siirrän tän mun tyypin rahoille ja sitä kautta rotalle. Mut sit jos rotta olisikin ollut täällä pelin ihan vastakkaisessa kulmassa, niin mun hahmotuskyky ei olisi ehkä ollut ihan niin hyvä kuin jonkun toisen näkevämmän pelaajan. Ja sit jos mä lähden täältä etsimään jotain, niin sit välillä pelilaudoissa käy näin. Eli pelinappulat ei olekaan siellä missä pitää. Mutta kato, mä sain sulle rotan.